Joo, siitähän se nyt lähti pottupelto muokkaantua. On se paljon tasaisemman näköinen, kun ei ole sitä monttua tuolla. Ei kai siinä, kun jatkaa harjoituksia. Tämän näköinen systeemihän tämä on ollut pisemmän aikaa. Muutama kivikin löytyi, kun vähän heittää sivuun tuossa. Kyllä se sen kestää. On siellä varoventtiili tuolla. Se pääsee vähän purkamaan. Joo. Siinähän se nyt olisi pottupelto kynnetty. Tai ja jyrsiä tuolta jyrsimellä vielä nuo laajat ja nämä päädyt ennen jouspikki äkkelä ajelu. Joo, tasainen on nyt. Mutta ei kai siinä, palataanhan taas seuraavilla videoilla. Se on moro.